Moi! Mä ajattelin kuvailla pitkästä aikaa videopostauksen, jossa mä toivon mukaan näen tällä kertaa kokonaan, eikä vaan silleen niinku tosi rajattuna versiona. Joo, älkää välittäkö näistä rojuista. Kummallakin puolella täällä on vähän vielä tavaroiden purkaminen ja pakkaaminen kesken. Mut en mä nyt löytänyt niinku siistimpää paikkaa, joten näillä mennään. Ja videopostauksen aiheena tänään on mun uusin kosmetiikkalähetys. Mä sain sen Grimasilta ja se tuli tällaisessa söpössä pussukassa. Ja tää on tietysti muuttoon liittyvänä. Täällä on kaikkia laatikoita ja kenkiä ja kaikkea söpöä. Ja siellä oli tämmönen talvinen korttikin, jossa toivotettiin onnea uuteen kotiin. Mun mielestä aina söpöä näissä lahjuksissa on jotain henkilökohtaisia, eikä ne vaan ole sellaisia, että kasakosmetiikkaa ja niin, semmos. Aloitetaan vaikka noista luomiväreistä. Eli tämän pussukan teemana, sitä ei lukenut missään, mutta mä tietysti keksin tän itse, oli semmonen vähän lumikuningatarmainen sävymaailma, eli kaikki on tosi vaaleita ja valkoista. Ja tässä luomiväripaletissa on 2 helmiäisnappia, noin, ja sitten 2 mattapintasta, noin. Ja ne ei ole siis keskenään hirveän samanlaisia, vaikka ne nyt näyttää, kun katsoo tästä, että 4 valkoista luomiväriä. Tosi villiä. Mutta tosiaan toi helmiäisyyshän tekee jo ihan niinku erilaisen fiiliksen kuin mattapintainen valkoinen. Ja sit noissakin huomaa heti, että toinen on niinku kirkkaan valkoinen ja toinen täyttää keltaiseen. Ja noista taas toinen täyttää jännästi silleen vähän punertavaan. Et nää on tosi kivat käyttää ja en tosiaan suosittele ketään sutiin silleen vaan niinku liikkuvaa luomea valkoiseksi, vaan just käyttää niinku esimerkiksi kulmaluulla, kauhean vaikea sana, kulmaluulla korostamiseen ja sit just silmien sisänurkkaan tuomaan vähän valoa. Ja näillä pystyy myös kivasti taittamaan, mä testasin heti eilen, niin pistää vaikka jotain tummanruskeita luomiväriä ja sit taittaa tollasella ohuella valkoisella kerroksella sen johonkin muuhun sävyyn, niin tulee aika jännän näköistä. Voisin ehkä joskus näyttää, jos muistaisin kuvata noita mun meikkikokeiluja. Mut joo, tämmönen 4 setti, en tiedä kuinka se nyt näkyy siinä, mutta ehkä noissa kuvissa sitten paremmin. Sitten tuli tällaista pikkutavaraa. Ekana vaikka nyt toi kynä, se on vanha tuttu. Eli tällainen mulla onkin helmiäiskynä. Ja tätähän mä käytän just noihin mun silmäkulmiin, sisäkulmiin, silmien sisäkulmiin. Eli silmäkulmiin, joo. En tiedä kuinka tää nyt tarkentelee, ei varmaan mitenkään, mutta siis tuomaan just valoa ja avaan katsetta. Ja tällä jos tekee sisärajauksen tonne alaskin, niin tulee heti niinku isommat silmät. Eli siis illuusio isommista silmistä. Joo. Ja sitten on tämmönen valkoinen huulipuna, mikä siis ajatuksenahan kuulostaa ihan hirveältä, mutta täällä pystyy kans samanlaisesti kun ne on luomiväreillä, niin taittaa jonkun muun värillisen punan sävyä vähän sellaiseksi huurteisemmaksi. Aika hienoa, suosittelen koittaa, jos törmäätte tollaseen. Ja sit on 2 glitterjuttua, eli glitterkeeli ja glitterjauhe, jonka mä tuun ihan varmaan kippaamaan mun lattialle jonain päivänä, uskokaa vaan. Mä teen aina niin, jos mulla on jotain tällaista, että pitää katsoa, että se ei sitten kaadu mihinkään, niin sinne menee. Mut joo, näillä pystyy vähän korostelemaan ja tekemään niinku johonkin juhlameikkiin vähän ekstraa. Ihanat glitterit tulee takaisin mainin tulessa, koska ala-asteellahan ne oli parasta maailmassa ja nyt niitä on taas niinku vähän enemmän tarjolla. Sisäinen lapsi tykkää. Joo, viimeinen juttu on, tää pitää kyllä ehkä avata, tällaiset irtoripset, niitähän mä oon ennen kokeillutkin Grimasilta. Ja nää on just tähän lumikuningatar teemaan sopivasti tällaiset tosi pitkät ja niissä on sit valkoisia minihöyheniä. Tällaiset niinkun perus- ja arkiset, ei kukaan varmaan huomaa jos nää laittaa. Eli ihan törkeän siistit. Näille pitäisi nyt vaan keksiä joku tilaisuus, missä näitä pääsee käyttämään. Sellaisia juttuja mulle tupsahti ja niistä saa esittää lisäkysymyksiä, jos sellaisia tulee. Mielelläni kerron lisää, jos vaan osaan. Ja tosiaan saattaa tulla jotain testipostausta näistä, kun niitä ehdin kuvailla. Ja syy miksi puhun tänään näin nopeasti ja epäselvästi, siis tänäänkin, on se, että mä oon juonut 2 kuppia kahvia ja 3 kuppia kokista ja siitä tulee tämmönen fiilis. Kyllä se kohta laskee, älkää huolika. Palaillaan taas. Moikkis!